Ammattini vuoksi olen matkustanut eri puolille pohjoista pallonpuoliskoa. Lännessä kaukaisin paikka on ollut Yhdysvaltain San Diego. Idässä olen käynyt Japanin Tokiossa. Pohjoisin paikka, jossa olen käynyt, on Norjan Vesisaari. Ja eteläisin taas Sri Lankan Hikkaduva. Sen sijaan eteläisellä pallonpuoliskolla en ole koskaan käynyt. 3 kertaa lähteminen on ollut lähellä. Kerran sosiologian maailmankongressi oli Etelä-Afrikan Durbanissa, sosialistisen internationaalin kongressi Brasilian São Paulossa ja Societas Liturgica taas piti konferenssiaan Australian Sydneyssä. Näistä matkoista ei mistään ole tullut totta. Aina on tullut joku este. Niinpä minulla on haave, että näinä elämäni 10 viimeisenä vuotena saisin vielä kerran käydä eteläisellä pallonpuoliskolla. Vaikeaa, jos se onnistuisi, niin vaikea on valinta, olisiko se Australia, Etelä-Afrikka vai Etelä-Amerikka. Voikin olla, että tämä toiveeni jää ikuiseksi haaveeksi, mutta haaveitahan pitää olla vielä tässäkin iässä. Jatkuu.